Huomenta, päivää tai iltaa tai yötä. Ihan riippuen siitä, milloin tätä katsoja tätä videota. Nyt olisi vessapaperi, rulla, jumpan aika. Vessapaperi, rulla, jumppa. Sä tarvit 4 vessapaperirullaa. Jos sulla ei ole 4 vessapaperirullaa, niin ota se mitä löytyy. Tai voit käyttää ehkä jotakin muutakin, mutta nämä on tällaisia aika käteviä tähän jumppaan. Sitten vettä on hyvä olla taas jumpan ajaksi ja ehkä sitten jonkunlainen taas alusta tuohon alle, jos ei halua paljalla lattialla tehdä tiettyjä liikkeitä. Tää ei varmaankaan kovin pitkä, mutta sitten oppilaille kun taas viestittelen, niin tulee vähän sitten muutakin kierroksia esimerkiksi tähän lisää ja ehkä jotain muuta, katsotaan sitä sitten. Mutta ruvetaan jumppaamaan. Ensimmäisenä liikkeenä otetaan ihan perusaskellus lämmittelyä. Eli ei vielä rullaa ollenkaan, vaan lähdetään ihan paikallaan askeltaa. Ei muuta kuin menoksi. Käsiä heilutellaan reippaasti mukana. Pikkusen saadaan veri kiertää kropassa. Vielä mennään. Kiva pikku askellus tähän alkuun. No niin, hyvä, se riittää. Sitten otetaan yksi rulla. Seuraavana liikkeenä lähdetään kuljettelemaan sitä jalkojen välistä etukautta taakse. Otetaan toisella kädellä vastaan ja sillä taas jatketaan etukautta taakse. Eli tuommoista kasia kierretään tuosta jalkojen välistä. No niin, ei muuta kuin menoksi. Kyykistytään samalla. Tulee jalolle mukavasti siinä liikettä. Tällä rauhallisesti kierrätetään laajat tai laajahkot liikeradat. Vielä mennään. Alkaa vähän lämmin tulla. Ainakin mulla, kun mulla on tää verryttelyasu. No niin, riittää. Sitten seuraava liike. Laitetaan 2 rullaa lattialle. Ja
Onko tässä nyt mulla tilaa tarpeeksi toivottavasti. Aletaan askeltaa rullien yli. Vähän enemmän tilaa tuohon. Sillä tavalla, että astutaan rullan yli. Molemmat jalat toisen rullan yli. Molemmat jalat ja takaisin. Molemmat jalat ja tänne toisen päin molemmat jalat. Näkyykö se siellä? Juuri ja juuri käännetään vähän alaspäin. Noin. Eli rullan yli askeletaan. Ei kierretä. Ja aina molemmat jalat käy tässä välissä ja molemmin puolin sitten mennään. No niin, kolmesta. Lähdetään liikkeelle. Sen verran jalkoja pitäisi nousta, että ei käy tuohon rullaa, mutta jos siihen sattuu kopsahtaa, niin ei se haittaa. Rulla pystyy ja meno jatkuu. Vielä jonkin aikaa mennä. Noin. Nyt voisi hörpätä vähän vettä. Hörppää sinäkin, jos siltä tuntuu. Siirrytään seuraavaan liikkeeseen. Taas tarvit kaksi rullaa. Laitan ne lattialle sillä, että ne on vähän leveämmällä kuin sun normaali tämmönen hartioittelevinen haara-asento. Pikkasen tuossa sun etupuolella. Sitten lähdet koskettelemaan niitä sillä tavalla, että aina ristikkäiselle puolelle, vastakkaiselle puolelle kosketat suorin jaloin. Jos ei nyt ihan suorin jaloin mene, niin saa vähän koukistaakin jalve. No niin, lähdetäänpäs tekemään. Ja joka välissä käyt pystyssä, ylhäällä. Ja vielä ihan muutama kerta.
Hyvä. Tätäkin liikettä, niin kuin kaikkia muitakin, niin täytyy sitten soveltaa oman tason mukaan, jos tuntuu, että se on liian hankala tai liian raskas. Aina voi soveltaa vähän. Seuraava liike. Nyt otetaan yksi rulla, laitetaan se lattialle. Tehdään vähän hyppysarjoja. Lyhyitä hyppysarjoja. Lähdetään hyppimään tasajalkaa sivuttaen tuon rullan yli. Jos ei millään onnistu hyppiminen, niin voit vaikka sitten ihan askeltaa sen yli. Mutta nyt yritetään hyppiä tasajalkaa tuon rullan yli. Lähtee nyt. Ei ole mikään kiire. Taas yritetään hypätä. Tai mennä tuon rullan yli. Ei mennä editse tai takaa kautta. Hyvä, se riittää. Huikka vettä taas tähän väliin. Ja sitten kokeillaan. Voit kokeilla. Kyllä se monilla onnistuu varmasti. Niin sama homma kuin äsken. Mutta hypätäänkin yhdellä jalalla. Voit valita vahvemman jalan, paremman jalan. Mä en ole hirveän hyvä tasapaino oli yhdellä jalalla, että mulla on huono tasapaino sillä tavalla. Se hyppy voi ehkä juuri onnistuakin, mutta tasapainossa pysyminen tuottaa sitten vaikeuksia. Elikkä jos mä otan oikean jalan, hyppään yli, niin oikealla jalalla tullaan myös alas. Eli se sama jalka on käytössä siinä, ettei vaihdeta sitä tuossa kesken ilmalennä. No niin, kokeillaan. Tai kokeile sinä siellä kotona. Voi vaihtaa ihan kokonaan sitä jalkaakin, jos haluaa. Jos tekee ensin oikealla, niin sitten vasemmalla. Näpäs kokeile vasurillakin. Vaikeampaa tuntuu olevan. Hyvä, riittää. Yhdellä jalalla pomppiminen. Seuraava liike on siirtynyt tänne lähemmäs lattian rajaa. Elikkä, jos tarkoitus tehdä punnerusasennossa sellainen liike, että nostellaan tätä rullaa tuohon eteen vuorotellen kummallakin kädellä. Voi olla ihan normaali punnerusasento, eli varpaat lattiassa tai sitten se, että on polvet lattiassa ja siitä kummalla haluaa tehdä, niin sillä vaan. Eli punnerusasento ja siitä ruvetaan nostelemaan sitten tätä vuorotellen tuota rullaa tuonne eteen suoralle kädelle. No niin, annetaanpas mennä. Muista hengitellä ihan rauhassa. Ei haittaa, vaikka punnerusasento on jo ihan täydellinen. Vaikka peppu vähän nousis.
Vielä pari. Hyvä. Rankka liike, jos vähän pidemmästi tekee. Seuraava liike. Siihen voisi ottaa sitten jo vähän pehmikettä, jos sellaista on. Täällä ollaan lattialla istumassa. Nyt voit ottaa kaikki neljä rullaa. Ja tehdä tämmöistä vatsalihasliikettä. Keskivartaloliikettä. Eli pieni takakeno. Jalat irti. Siirtämään nuo vähän tänne lähemmästä. Yrittää varjoittaa. Jalat irti lattiasta ja sitten ruvetaan näitä nostelemaan kaksin käsin puolelta toiselle. Eli ei muuta kuin menoisi. Ja sitten takaisin. Pyritään käyttämään kahta kättä. Pääasiassa ei sinne tarvitse kurotella hirveän kauas molemmin käsin, mutta kun käytetään kumpakin kättä, niin tulee paremmin tuota kiertoa tuohon ylävartaloon. Tämäkin on yllättävän raskas liike, vaikka nostellaan vaan tämmöisiä vessapaperirullia. Käydään vielä kierros tällä puolella. Hyvä. Sitten pysytään siellä lattialla istuvassa asennossa. Voi ottaa vettä. Tehdään näistä neljästä rullasta torni, eli kasataan ne päällekkäin. Tarkoitus on ne jaloilla siirtää toiselle puolelle samanlaisiksi torniksi ja vielä takaisin. Kädet saa täällä tukena. On vähän helpompi tehdä. Jaloilla tosta kiinni. Tänne käännetään. Ja torni. Viimeinen huojuva torni. Ja takaisin. Noin. Sitten vielä yksi liike ennen punnerushaastetta. Viimeisenä liikkeenä tämmöinen eräänlainen tasapainohaaste. Tarvit yhden vessapaperirullan. Aseta se otsallesi pää tuonne takakenoon, että se pysyy tuossa otsalla. Ja tarkoitus on laskeutua sitten alas selin makuulle ja sieltä sitten ylös. Niin, että ei käsin pidä tästä rullasta kiinni ollenkaan. Alhaalla kun käy, niin riittää, että hartiat koskettaa lattiaa, pään ei tarvitse koskettaa, mutta hartiat pitäisi koskettaa sieltä sitten ylös, niin että rulla ei putoa. Katsotaan. Yritän tässä ajatella itseni johonkin rauhalliseen paikkaan. Noin.
Eka yrittämällä. Vai harjoittelinko aiemmin? Enpä tiedä. Mutta sitten punnerushaaste vielä. Etunenä punnerushaaste. Ja nyt ollaan menossa viikossa 4. Kös nyt ollaan menossa sitten. Ekalla viikolla 3, toisella viikolla 6, mulla sitten 1. Nyt olisi 12 punnerusta mulla, kun mä annan sen 3. Käännäpä vähän alaspäin. 12 etunenä punnerusta. Saa nähdä, miten jaksaa. Oli äsken tuossa punnerusasennossa, niin rupes väsyttää. Mutta katsotaan. 12. No menihän se. Ensi viikolla sitten 15. Tee sinä oman määrän mukaan joko vähemmän tai enemmän. Ihan mitä tuntuu. Okei, tämä on kuitenkin vaikka 2 kertaa putkeen läpi, niin kylläpä olisi kunnon treeni. Mä tosiaan laitan oppilaille vähän viestiä, että miten sitten tehdään muut. Tehkää niin paljon kuin haluatte. Palaillaan, moro!